Minä ja Jari mentiin lauantaina Anorox-konserttiin. Kuultiin taruja, nuo on rockstaroja, aamusta iltaan amfetamiin. Konsertti oli mahtava, mutta me tulos heitettiin. Tästä jatkoille uusille matkoille ulkona päätettiin. Jonkun autolla yhtäkkiä lautalla ja Gotlantiin. Saarissa vanhoissa juhlavaatteissa satamassa nukuttiin. Keskellä päivää meille selvisi, että jatkot oli ohi ja meiltä puuttu koti. No ei siinä mitään, keskellä kesä vain lintu tarvii pesää. Ja meillään oli jo juhlavaatte päällä ja rikkaita naisia vaikka oli täynnä. Köyhää elämää rikkanaisen kanssa se loppuis tää. Sitten mietittiin millä hinnalla menisimme naimisiin. Päätettiin, että naimisiin ei mennä millään halvalla hinnalla. Ei naimisiin langeta vaikka elämä ois kuinka kankeaa. Jätin ne rauhan sanoin ja moste dansa. Myöhemmin huomasin, että olin yksin. Jari oli lähtenyt hotelliin. Ja mitäpä tässä yöelämässä solona istuskelee. Se traagiselta näyttää, voi että mä oon jäykkä, flirtaileen tästä meen. Ajattelin, että yrittäisin tuon kovan mimin kanssa päässä kotiin. Menin sitten rohkeasti Poriseen ja tuntui siltä, että hyvin me. Mutta vähän ajan päästä huomasin sen, että kova mimi oli hyvin uskollinen. Se sanoi ennen kuin menen naimisiin, en puutu mihinkään likaseen seksiin. Minä muka hymyilin ja vasta sille, että baby mä rimiin. Se alku muutti mua. Uudestaan rikkaita naisia pariin jahtamaan.